Sitten ratkeaa Pohjoismaiden mestaruusnaisten kilpailussa. Jäljellä liukuu Juulia Turkkila, joka johtaa kilpailua siis lyhyt ohjelman jälkeen. Etumatka on 4 pistettä. Tällä hetkellä kärkipaikkaa pitävään Joshi Helgessoni nähden. Julia selkeästi taktikoi, pelaa varman päälle. Kolmoistulppi, kaksoistulppi tuon kolmois-kolmoisyhdistelmän sijaan, jonka hän lyytoilmassa esitti. Sitten salkkovia aivan kesken. Hän tulee tuolla, kuinka sanoisin, hiipuvalla vauhdilla siihen, eikä pääse ponnistamaan. Ritti on kaksois, mutta se on tarkoituskin tässä erittäin vaativassa koreografiassa, johon nämä kaikki 7 hyppyelementtiä on sisällytetty. Balettimusiikkia Sierra Chade. Akseltulppi ritti on erittäin hyvä, todella kaunis 3 hypyn yhdistelmä. Sitten tuo salkko uudelleen. Sekin on kaksois. Hän yhdistää sen kaksoistulppiin. Harmin paikka, täytyy sanoa. Hän todella olisi tarvinnut nuo kolmois salkkohypyt tähän. Toinen kolmoistulppi on hyvä, kaunis alastulo, liuku ja kuin osana tätä tyylikästä koreografiaa kaksoisaksel. Päättää ohjelmansa Juulia Turkkila. Vaikeutta sitä ehkä kaivataan vielä himpun verran lisää, jotta pystyy haastamaan sitten oikein kunnolla eurooppalaiset huippuluistelijat. Mutta ihan mukavalla tiellä tässä ollaan ja
Ja kyllä tässä mitalimakua on tässä Turkkila-luistelussa. Siis minä katson paljon mieluummin tällaista ohjelmaa, jossa on kokonaisuus, on koreografia, on idea, on täydellisesti hallitut väliosat, jotka ovat klassisen baletin tuollaista muotoa viimeisen päälle, jossa ei tingitä ensimmäisestäkään liikkeestä. Hän todellakin siirtyy hypystä toiseen huolellisesti toteuttaen tätä vaativaa koreografiaa. Ei näissä PM-kilpailussa vastaavaa koreografiaa ole. Tämä on todellakin huolella laadittu, aivan upea. Ja näkisin, että jos nyt pelkästään osa-alueessa esittämistä ja koreografiaa verrataan, Juulia on aivan omalla tasollaan tässä. Harmin paikka, että ne hypyt, jotka ovat niin tärkeitä taitoluistelussa, jäivät nyt helpotetuiksi, mutta kyllähän tämä oli aivan upea osoitus siitä, mitä hyvä taitoluisteluohjelma parhaimmillaan sisältää ja kuinka se tulkitaan. Pitkä kausi on Turkkilalla takana, mutta paljon on vielä edessä. PM-kisojen jälkeen nuorten MM-kisat ja maaliskuussa todennäköisesti vielä aikuisten MM-kisat. Kärkipaikka edellyttäisi ennätyspisteitä Juulia Turkkilalle. Ja kyllä tulee 138-23. Ne ovat Juulia Turkkilan ennätyspisteet ja uran ensimmäinen Pohjoismaiden mestaruus. Hienoa. Ja tässä lopputulokset naisten kilpailusta Juulia Turkkilalle. Ikää 17 vuotta, uran ensimmäinen PM-mestaruus Joshi Helgessonille hopeaa ja Isabelle Olssonille pronssia. Lyhyt ohjelman jälkeen toisena ollut Beata Papp tippui lopputuloksissa neljänneksi.